Osallistuin apukeskuksen järjestämä siunatun öljyn tapahtumaan ja siellä sain siunatun öljyn. Kärsin tuolloin tupakointiriippuvuudesta. Keksin aina tekosyyn tupakoida, kuten esimerkiksi stressin purkamiseksi. Ja silti tupakoinnin jälkeen olin edelleen stressaantunut. Saatuani siunatun öljyn ajattelin itsekseni, ehkä minä tartun tilaisuuteen ja testaan Jumalan sanan. Joten aloin voidella siunatulla öljyllä huuliani, pääni, jotten ajattelisi tupakointia enää. Minä rukoilin ja pyysin, että Jumala poistaisi halu tupakoida. Ja niin minä vain lopetin tupakoinnin. En voi sietää tupakan hajua. Se saa minut voimaan pahoin. Kaikki on mahdollista. Olen ehdottomasti päässyt eroon tupakoinnista.